Sikero Kavai SK2 on käsin tehty artesaani flyykeli. Sikero Kavai SK2 on soinniltaan yhtä aikaa kirkas, pyöreä, lämmin, pehmeä, kaikkea mitä juuri optimaalinen sointi ihanne pianossa on. Siitä löytyy tehoja, mutta siitä löytyy samaan aikaan pyöreyttä ja lämpöä ja kauneutta, valtavaa kauneutta. Kosketuksen tarkkuus tai kosketuksen yksityiskohtien määrä tai helppous on käsittämättömällä tasolla. Sikero Kavain SK2 flyykeliä soittaessa tuntuu, että pystyy tehdä soittimella ihan mitä vain. Kosketus vastaa täydellisesti soittajan toiveisiin ja sointivärit ja kosketus motivoivat hakemaan yhä uusia tulkintoja soittamiseen. Ne inspiroivat valtavasti, koska soittaminen on niin helppoa ja soittaminen kuulostaa niin hyvältä. Sikero Kavai SK2 on käsin tehty huippuflyykeli, jossa ei ole säästetty aikaa, jossa ei ole säästetty materiaaleissa tai raaka-aineissa, vaan on valittu pelkästään parasta. Voiko parempaa sijoitusta tehdä kuin ostaa aikaa kestävän niin sijoitusmielessä kuin käyttötarkoitusmielessäkin Sikerun huippuflyykelin?